Vuonna 1936 perustettu maineikas monilajiurheiluseura Kuusamon Eräveikot järjesti jo 22. kertaa seuran suurimman vuosittaisen urheilutapahtuman FIS Ruka Nordic maailmancupin avauskilpailut viime marraskuussa. Nyt seuraava steppi on niin täältä se, että saadaan kisatoimistoon menevä tavara, kun huomenna aamulla 8 pitää kisatoimisto aukasta, niin me vielä kalustetaan tuo kisatoimiston nippuun ja sitten siellä on tuo radiopuhelinlaatikot nokaksi, nekin pitää saada mahtumat Pete jakkaa huomenna ne. Nämä ei paina mitään oli. Jouluavauksesta jäi korvamato päähän. Aha, tip tap, tip. Ei, vaan se Jumalan kämmenellä. Okay. Se on ihan hyvä laulu, kuule sulle nyt lauleskella tässä. On tässä, vaikka minkälaisella kämmenellä. Jukka, miten mones vuosi sulle on tässä hommassa? Kilpailupäällikkö? Kilpailupäällikkönä on toinen, 3. Ja kisatyttönä se kisatyttönä oli 1 vuoden, kun tuli lakimuutos, että en saanut olla turvallisuuspäällikkönä, niin se kierrettiin sillä lailla. Jaha, okei. Okay. No mutta nyt sitten ja sitten kilpailujohtajana olin maastohiihon puolella varmaan 10 vuotta. Tämä on sillä tavalla kiva organisaatio, että ei me ole oikein niin kuin ketään sellaista, joka niin kuin ulkoistaa itsensä jostain. Tämmöistä meillä on, saa olla monen. Saa olla välillä kahvinkeittäjänäkin ja autokuskina ja psykopaattina, ei kun siis psykologina. Kumpi se on se parempi? Psykopaatti on se paha ja psykologi on niin kuin vähän parempi, varsinkin keittiöpsykologina oleminen on kauhean. No, siis sitä tarvii meistä jokainen kyllä välillä. Pitkiä päiviä tulee, eikö niin? 3 ja 14 tuntia on tässä mennyt. Ja yhtään päivää ei ole yli 24 tuntia. Kuitenkin. Joo, ei ole. Niin. Minä olen sen verran urheiluhullu. Ja sen takia mä varmaan kilpailupäällikkönä on, että mä haluan tarjota urheilijoille mahdollisimman hyvät olosuhteet. Sitten ihmiset saa nauttia huippusuorituksista. Se vaatii huippukuntoiset urheilijat, mutta myös huippukuntoiset olosuhteet. Ja ilmalle minä en vielä voi mitään, mutta kaikki muu. Eräveikkojen 100 vapaaehtoiset ovat aloittaneet kisavalmistelut jo ani varhain. Latuja viimeistellään, ruokaa keitetään ja itse kisatoimistossa käy moninainen kuhina. Olen tämän rakentamisen esimies, että mulla on 20 vuoden kokemus, niin tiedän miten nämä ajat ja kaikki rakenteet tehdään, niin meillä on tämmöinen oma ryhmä. Ja nyt tässä viimeisiä hiplauksia tehdään. Mutta täällähän vapaaehtoisia todella tarvitaan ja tosiaan monesko kerta sulla? Taitaa olla 3 tai 4. Ja minä olen noin 10 vuotta ollut. Ja sinulta varmasti löytyy... 20-22 kertaa. Matti Heikkilä, olet Kuusamon Eräveikkojen toiminnanjohtaja ja FIS World Cup Ruka Nordicin pääsihteeri. Rooli on todella iso ja monipolvinen, mutta kuka on Matti Heikkilä näin ihmisenä ja persoonana? Kuusamolainen, peruskuusamolainen mies, joka on muuten vielä Kuusamon Eräveikkojen puheenjohtajakin sen lisäksi, joka on tietenkin se tärkein tehtävä, mikä tässä on ollut. Joo, mä oon ihan alkuperäinen kuusamolainen, Kuusamossa aina kasvanut, ollut. Ja itse asiassa 1 kerran elämässäni on muuttanut kotitalosta siihen rantaan vaimoni kanssa, kun talo rakennettiin. Mutta maailmaa on kyllä kiertänyt sitten, kaikki maan osat, mun muuten maailmaa nähnyt. Mutta tämmöinen, ja kun kysyit jo sitä minun, onko sielu auki, niin on joo. Ja mä oon joskus sanonut, että kyllä mulla on laaja sydänkin, vaikka ei olekaan ollut sydämen laajentumaan. Paljon yhteensä vapaaehtoisia on tässä toiminnassa mukana? No nyt kaiken kaikkiaan tänä vuonna noin 6500. Meillä on joskus ollut enemmänkin, viime vuonna oli enemmän, mutta Jarkko on sanonut hyvin, että ei missään nimessä meidän tarkoitus, jos 750 saada, että 6500 on hyvä, sitten on kaikille tekemistä ja se, niin kuin kaikki tuntee, että se on niin oma juttu. Suora vastainen 6 metriä sekunnissa, niin se olisi nyt päivä. No katsotaan. Semmoinen pyyntö soitin, se vetetään sinne sieville, sitten Instagramin postaus. Ja onko sulla nyt sievit jalassa? Onko mä nyt niitä, minä on myös jaettu?
No voidaanko me lainaa sun jalkoja jossakin ottaa tänä videokuvaa? Koska tää oli mun pyyntö, että se joko meille kengät nopeasti lainaan tai siis sitten joku helposti, kenellä on ne jalassa. No, siellä on Moilesen Reino on meidän rakennustiimin vetäjä. Ja siellä on 12 jätkälle, eli laske sormi 12. Mistä mä saan ne? Soililla on Reinon numero, Joo. niin soita hänelle. Joo. Ja Reino voisi kertoa sitä, että niinku kauanko heillä on ollut. Mä saan ihan bonuksena, tilasin kato sävyä meidän Nordikin mukaan, mutta sitten tähän Sievin rekkaan tossa vielä. Niin siitä saa kuvituskuvaa varmaan tehtyä kohtuu hyvin. Miten sinusta tuli tapahtumapäällikkö tässä? Ehkä tälle kun sopivan hiljainen puolisavolainen kun on, niin sitten oikeassa kohdassa tai väärässä kohdassa ollut oikeaan tai väärään aikaan. No, miten sitä pärjätään? No se sitä pärjätä, miksei pärjätä? Niin, komiat pärjää aina. Niin, ja kaunit vielä paremmin. Edellisen pääsihteeri Marikan apuna jo pari vuotta siinä ja sitä ennen Linjakummu Seppo, kun teki pitkän uran pääsihteerinä, niin sitten Seppo on oikeana tai vasempana kätenä siinä semmoisen 4-5 vuotta, että on niin kuin nähnyt nyt tämän meidän koko organisaation läpileikkauksen oikeastaan ja sillä tavalla nyt tähän pestiin oli kauhean helppo sanoa kyllä, kun ne ydintekijät sen suurimman joukon niin kuin tunsi jo etukäteen vanhastaan, että ne oli aika niin kuin luottavainen mieli sitten taas, ettei ihan tarvinnut tyhjän päälle hypätä. I understand that you guys are going to be taking up so many roles during the week. Attaches, accreditation office, doping control. You guys who are going to take part of info center, you need to be quick learners. You need to basically learn everything in short period of time. We will have 1,000,002 things that are happening at the same time, but we need to stay calm. At every point, every situation that happens, first thing you do, look around, take a deep breath, relax, and then react. Two major rules when we are working in our event. The first rule is when we agree a time to start something, if it's like 9 a.m., we will start that at 9 a.m. If you agree with your boss or your co-workers that you will be on site for 8 a.m., you will be 10 minutes before there. You will be ready to start your work at the precise time. The second rule is combined in two things. When you come when you come to your own shift, you will be totally sober. If I smell fresh or old alcohol in your breath, it will be directly kicking the ass, and we will take out your accreditation card and you can go home with your own expenses. This is something I don't negotiate. Seppo Linjakumpu, mitä nyt tapahtuu tällä stadionilla? No niin, perinteisen tapaan tiistaina kello 9 kisaviikolla täällä ruvetaan lyömään mainoksia paikalleen. Täällä on kolme ryhmää. On Suomen hiihtoliiton ryhmä, sitten on kansainvälisen hiihtoliiton ryhmä ja sitten on vielä Infront Austria-niminen firma, joka hoitaa tuolla mäkipuolella. Ja nyt aletaan ensin lyömään tähän hiihtostadionille maastohion mainokset lyödään. Ruuvataan tuohon aitaan kiinni ja sitten kun ne on kaikki lyöty, niin sitten lyödään yhdistetty mainokset päälle. Mutta ne on sellaiset käännettävät mainokset, että kun laji vaihtuu, niin käännetään ne mainokset piiloon ja sitten taas päälle. Miten kauan sulla on kaikkiaan tätä Nordic-historiaa takana? No 20 vuotta vetäjänä ja nyt sitten 2 vuotta olen niin tämmöisenä talkoohenkilönä. Ja no varmaan tämä porukka on sitten se, tämä kansallinen porukka, mainosporukka on se, joka niin tarvii eniten apua ja mä näen, että ehkä mulla tähän on sitten paras kokemus ja pystyn auttamaan tässä. Tiedän, että tämä on kuitenkin seuran kiihkeitä, että se hommat lähtee niin juohuvasti kulkemaan, niin sitten ne menee easysti. I'm from Singapore. Yeah, it's my first time here, volunteering here as part of my school project. So yeah, it's been fun so far. Really exciting and something very new for me.
This quote is interesting. I mean, it's new. It's something that I never experienced before. And I might be a bit underprepared for it because I never actually experienced something like that before. So maybe at home all the clothes that I have are not really enough. A little bit of a shock. So yesterday I had to buy some more clothes to keep myself warm. Yeah. Se voi olla tämmönen näin, että varautukaa, että onko mitään niin nyt hätäkortteereja, niin sanoo, että okei, no mastosta varmaan löytyy. Ja sitten taas niin kuin Anselmi, mikä se Anselmi meni? Anselmi on meillä täällä. Ei kun se meni omaan huoneeseen. Ei ollut tuolla. Me sinne, me tänne, me tuon Ruotsin joukkueessa epäilevät, että heillä jollakin olisi korona. Lienet tänään aamukentällä. On tilanteita, että meillä on haettava yksittäinen ihminen Oulusta tai Rovaniemeltä, mutta jos saa kertoa ihan esimerkin. Totta kai. Yöllä 5 tuli tosi asiallinen viesti ja olin kiitollinen siitä, että 2 henkilöä, joiden piti saapua Ouluun tänä aamuna, oli missannut lennon. No ne tuleekin sitten Ouluun iltakoneella kello 21. Ja mulla on kaveri menossa sinne 21.50 menevälle koneelle. Ja mä laitoin viestin, että voimme teidät järjestää kyllä illalla, mutta valitettavasti joudutte tunnin venaamaan. Ja se oli he oli erittäin tyytyväisiä, että ylipäätään kyyti vielä tällä varoitusajalla löytyy. Nyt mennään katsomaan tuonne vapaaehtoisten ravintolaan, että onko sinne joku jo ehtinyt vähän itseään takkaamaan. Hyvää huomenta. Huomenta kaikille. No niin, ja teidän tehtävänä on ruokkia täällä kaikki vapaaehtoiset, eikö niin? Joo, on. Mitä aikaa olette olleet täällä? Maanantaina tultiin. Ja tänä aamuna? 8. Ja täällä on tarjolla jo ihan tuhtia ruokaa, että ilmeisesti täällä on ollut jo ihan aamusta asti syöjiä. No niin, mitenkäs se on päivä alkanut? Aivan mukavasti. Ja nyt on aivan loistavat kelit, ei tuu kylmä. Näin on, ja tosiaan 3:30 ruvettiin tekemään reittiä, että katsotaan nyt, miten kestää hiihtoa. Ladut on teidän ansiosta hyvässä kunnossa? Toivottavasti kestää vähän kyllä. Parhaamme tehtiin. No nyt sitten vähän tankkaamaan ruokaa, että jaksaa sit loppupäivän. You came here as a volunteers. Yes. Where are you from? Germany, Hamburg. Is this the first time you are here? Yes, it's my first time. What exactly you are doing? I am on the anti-doping. Monesko vuosi tää on sulle? Ja eka vuosi kun mä rakennan tätä. Mä oon ollut täällä, tää on 14 vuosi kun mä oon täällä, mutta eka vuosi kun mä rakennan. Joo, mitä sä oot tehnyt aikaisempina vuosina? Tuonut asiakkaita ei ollut tuolla Vivissä. Ja mikä sai sut nyt sitten tulee tänne rakentamaan? Olin 20 vuotta liian kauan pörssiyrityksissä johtajana ja päätin tehdä jotain muuta. Ja Jarkko soitti syksyllä, että tuppa tekemään tätä. No ilman vapaaehtoisia, niin tämän koko luokan tapahtumaa niin olisi täysin mahdoton järjestää. Se on jo lähtökohta tähän koko asiaan, että meitä on palkkalaisia murto-osa siitä määrästä, että jos se kokonaistalkoolaista vapaaehtoismäärä on tällä hetkellä noin 650 niin siitä on niin kuin yhden käden sormissa melkein laskettavissa se määrä, jotka siitä saa niin kuin ympäri vuoden palkkaa tavalla tai toisella. Että iso kiitos niille kaikille, jotka tulee tapahtumaan tekemään. No niin, joo. Täällä ollaan tavallaan tietyllä tavalla pyhimmässä paikassa. Mitäs kaikkea täältä löytyy? Joo, tää on meidän hermokeskus kilpailuiden aikaa niin Suomen Cupissa kuin Maailman Cupissa. Eli tullaan stadionrakennuksen yläkertaan, jossa tossa on nyt sitten eri toimijoille niin lähtölistoja, tuloslistoja sun muuta, että menee tonne selostamoihin ja näin poispäin. Ja tuolla on sitten tulospalvelu. Joo. Mennäänpä moikkaamaan herroja sinne. Käydään kurkkaamassa, kun siellä on kisaa käynnissä, niin ei viitetä hirveästi häiritä, mutta täällä on kisan aikana 2 kaveria, Esa ja Ville, jotka hoitaa sen, että siellä on kentällä muutama sälli, että sitten on noita laitteistoja ja luuppeja, että kun nämä täkit, eli transponderit nilikoissa urheilijoilla, niin että ne sieltä tulee lukemat, saadaan väliajat ja saadaan loppuajat ja näin poispäin. Ja Ville sitten katsoo vielä maalikameraa tarvittaessa, että sprinteissähän sitä monta kertaa joutuu katsoa. Sanoin, että meillä on näitä lajiniiloja hommissa. Ja Aki on yksi niistä, kun Aki on sitten myöskin Pärmäkosken Krista manageri. Mä olin siis mulla tulee 10. vuosi. En ollut 10 vuotta,
Mutta 2013 tosiaan tuli tänne ekan kerran. Ja sen jälkeen et ole lähtenyt pois. Välissä oli muutama vuosi. 2 vuotta oli, tuo Mikko oli välissä. Joo. Mutta sitten tultiin takaisin. Paluu kotiin. Niin, kyllä. Tää on mahtava paikka. Ei siinä mitään. Tekijöistä huolimatta, niin tää on mahtava paikka. Niin. Ja sitten tää on jotenkin spesiaali, koska tässä on Whitby niin lähellä, tässä on tää yleisö lähellä. Tavallaan se Lahdessakaan on samanlainen spiritti ihan siinä. Se on se uniikki juttu Rukala hommassa. Maailman Cup-rinkiä 2 kertaa 5 kilometriä ja Ylen-kuvatkin näyttävät siellä jo tätä hienoa aamupäivän säätöä täältä Rukalta. Muissa on tuollainen pieni kuntu, vaikka luonnonlunta ei ympäristössä juurikaan ole. Ja ladun kunto on varmistettu tällä säilölumella. Mitä kaikkea sinun toimenkuvasi kuuluu täällä? Mä oon hiihdon kilpailunjohtaja, eli vastaan siitä, että hiihtokilpailu, se itse kilpailutapahtuma saadaan järjestymään sillä tavalla niin kuin kansainvälisen hiihtoliiton säännöt edellyttävät. Niin sanotaan, että siinä on hyvin monta osa-aluetta sitten, minkä perään vähän katsotaan. Että tietysti niin kuin radat, stadion, nämä on oltava kunnossa, ajanotto, lähtö, maali, kaikki tämmöiset, niin niitä lankoja siinä vedellään ja meillä on hyvät asiantuntijat joka tehtävässä sitten, jotka kyllä hommansa osaavat, että siinä ei mielessä syytä huoleen. Ja ja mä oon Sanna Roosu ja oon tehnyt ekokompassin auditointia nyt 3 vuotta täällä pääsääntöisesti Pohjois-Suomen alueella, mutta Pohjois-Suomi on kyllä ulottunut tuonne Seinäjoelle asti, että auditoinnissahan on tosiaan tarkoitus tarkistaa ne ekokompassin 10 kriteerin täyttyminen. Tänä vuonna ollaan haluttu saada vastuullisuusohjelmasta ensimmäinen osa valmiiksi, eli ollaan tehty ympäristöohjelma ja osana ympäristöohjelmaa ja tätä työtä niin ollaan myös hakemassa sitä ympäristösertifikaattia, eli ekokompassin sertifikaattia. Ja käytännössä ensimmäisessä auditointitapaamisessa niin käytiin läpi papereita, käytiin läpi, että olemmeko ymmärtäneet, mitä tämä tarkoittaa, millaista ympäristövaikutusta tällä tapahtumalla on. Tehän veditte tuon auditoinnin hyvin läpi ilman, että te olette koskaan edes lukenut niitä papereita täysin läpi. Sitten lauantaina puutuun sinne kisapaikalle, käydään vähän sitä käytäntöä vielä jätehuollon osalta ja kemikaalien ja niin edelleen osalta läpi. Jännä, kun meillä on jännitettävää näissä kisoissa, mutta meidän pitää jännittää lauantaihin, että meneekö meillä läpi. Nyt on niin tupla jännitys, niin ihan niin kuin tulee yöunet lyhyiksi. No niin, nyt me lähdetään sitten Kuusamon keskustaan. Siellä on tänään kaupungin joulun avaus ja monenlaista kivaa toimintaa. Jarkko tuli mua hakemaan. Onkohan se jo siellä paikalla? Mitä ihmettä? Sillä hieno kulkupeli. Tullaan kyyti. Moikka, milläs kulkupelillä sä nyt tulit mua hakemaan? Me saatiin tämmönen kisaviikon ajaksi tämmönen sähköpakettiauto Volkkarilta ja Pörhö-autoliikkeeltä. Niin, onks tää sähköbussi nyt osa teidän vastuullisuusteemaa? Joo, tää on yksi osa sitä, että kun me kuitenkin tuossa kisaviikon aikaa, niin me saadaan aika paljon tuon meidän kuljetustoimiston kautta sitten kuljetuspyyntöjä ja tilauksia henkilöliikenteelle, eli urheilijoita, taustatoimijoita ja muita. Ja meillä on toistakymmentä pikkubussia tänä vuonna, plus sitten kaikki tämmöiset isommat joukkuekuljetukset tietysti ihan linja-autoilla eri toimitsijoiden puolelta, mutta tämä niin kuin omaa ajoa on kohtuullisen paljon. Ja kiva, että saatiin paikalliselta toimijalta tämmönen sähkölaite-kokeilu, että miten tämä niin kuin pelaa. Mutta hyvät ystävät, me ollaan nyt valmistautumassa joulun aikaan tai oikeastaan laskeutumassa ja jo monta vuotta peräkkäin Kuusamossa se on tarkoittanut sitä, että me aloitetaan sen niin sanotusti urheiluhengessä. Meillä on tämän viikonlopun aikana Rukalla ollut Suomen kappi. Ensimmäistä kertaa se on järjestetty ennen maailmankappia. Se meni loistavasti ja juuri sieltä tulleen voi sanoa, että kaikki olivat tyytyväisiä. Ensi viikonloppu on sitten se meidän superviikonloppu. Meillä on maailmankappi jo 22 kerran. Stadion on valmis
ja hyvä kenraaliharjoitus on nyt pidetty. Niin mä haluan niin tässä virittää sitä tunnelmaa, joulun tunnelmaa myöskin urheilun kannalta, että lämpimästi kaikki tervetuloa tuonne Rukan stadionille katsomaan maailman huippuja, kuinka ne ottaa mittaa toisistaan, kokemaan sitä kisatunnelmaa, aistimaan sitä kaikkea. Monesko vuosi täällä nyt tätä meidän joulua tehdään? Kolmas. Niin tässä kohdassa. Niin, mutta onhan se ollut kymmeniä vuosia. Torilla pitkään oli. Mutta tässä tämä on nyt niin kolmas vuosi, kun tämä, niin mä en tiedä, ketä siitä oikeastaan, onko sitä Ullaa omalla tavallaan kiittäminen, että se nyt sitten tuli tähän. Varmaan Ullakin. Niin. Tosiaan, että kun käydä sisällä, niin se tavallaan vetää väkeä, että ei. Kaupunginjohtaja Jouko Manninen, ollaan täällä meidän joulussa. Kerro tästä tapahtumasta. Mitä se merkitsee teille? Tämä on erittäin tärkeä meidän yhteisölle, että väki pääsee kokoontumaan etenkin tärkeän joulun teeman ympärille. Täällä on teillä iso tämä vastuullisuusteema. Pystytkö vähän siitä kertomaan lisää Kuusamon kaupungilla ja tietysti Ruka Nordic-tapahtumalla myös? No, me tavoitellaan jätteettömyyttä ja hiilineutraalisuutta. Mehän on eletty täällä vuosituhansia sopusoinnussa luonnon kanssa ja etenkin me halutaan niin tehdä jatkossakin. Kyllä. Joo, ja mehän otetaanko me mehua? Oletko saanut ruokaa vielä? Olen saanut täällä Kirsin upeata riisipuuroa. Montako niitä oli? Montako annosta olet tehnyt? Yli 700. Joo, ja 1000 olet varannut. Joo. Sä oot luottopakki tässä luottopakki. No joo. Muonittamisessa täällä. Kyllä, ja sitten jatkuu tuolla Rukalla. Niinpä. Eli onko sielläkin sitten puuroa kanssa tarjolla? Ei, kun siellä on lohikeittoa tässä tehdään. No niin, teette lohikeittoa sitten siellä. Siellä on sitten Pynnösen ja Jarkko. Jarkot on yleensä kauhean kivoja tyyppejä. Niin nimi velvoittaa kuulemma. Kuulemma. Näiden ihmisten takia mä oon täällä. Täällä Kuusamossa upeasti urheilu ja kulttuuri lyö kättä, mutta mitä kaikkea maailmancup merkitsee Kuusamon kulttuurielämälle? No onhan se huikea piristysruiske tähän kaupunkiin syksyllä, jolloin yleensä ei kovin paljon tapahdu. Se tuo meille sellaista näkyvyyttä siis koko kaupungille, mikä ruokkii tietysti kaikkia meidän osa-alueita, myös kulttuuria. Täällä nyt on keskiössä tässä meidänkin dokumentin teossa tämä vapaaehtoisuus, mikä on hyvin vahvaa täällä. Oletko itse ollut vapaaehtoistöissä Ruka Nordic-tapahtumassa? Olen vastannut, jos mä sanon, että 10 vuotta, niin mä ehkä liioittelen, mutta ehkä 8 vuoden ajan kisojen seremonioista. Tosi hieno rupeama ja näki kisojen järjestämisestä sellaista, mitä ei varmaan niin rivikatsojana olisi tullut nähneeksi. Ja itse asiassa ajattelin lähteä myymään, jos makkaraa. Niin. No, onko paikka auki? Joo, sä oot tullut. Hieno. No niin. Seuraavassa jaksossa vauhti kohti Rukan maailmankappia kiihtyy. Pääsemme muun muassa tutustumaan paljon puhuttaneeseen suksien fluoritestaukseen. Number gets sent to the multivariate quantum that elaborate to see where is the flow. Tämän viimeöinen tietenkin tämä tulipalo, joka oli meistä riippumaton, jo toi vähän tämmöistä ylimääräistä lämpöä tähän hommaan, mutta se ei estä mitään. Onko tullut muuta? No ei, henkilökohtainen toive on, että ensi yönä saisi enemmän kuin 2,5 tuntia nukkua.